Club of Finland. Toinen Finnish Mopar Association ja ykkönen Drift Army. Tervetuloa. Pidetään tässä kuitenkin sellaista tempoa, että kun tulette tänne noutamaan palkinnon, niin katsotaan, että palkinnot menevät sitten oikeille asianomaisille. No niin, tervetuloa. Ja Drift Army siis ykkönen, puuttuuko tällä hetkellä? Kyllä. Siinäkö se oot, näin monen vuoden jälkeen täällä taas? Ja mennään eteenpäin. Tosiaan valokuvat ja sitten sen jälkeen pääsee pikkuhiljaa myös purkamaan. Somistus, yritysosasto. Ja kolmas kerhon nimi Stetson Shop. Toinen US Parts Auto Racing ja ykkönen Amerikan Rauta Viipale Media. Ja odotetaan hetki, että saadaan sitten ajoneuvojen kuvat myös tuonne screenille ennen kuin mennään eteenpäin. Mutta pitkään ei kyllä odotella. Mitä? Olisi kuvat otettu? No niin. Missukat ja hyvät hyssykät. Missukat ja hyvät hyssykät. Tehtäisikö me sillä tavalla? Sä voisit nyt puheen, sit odotetaan. Tai miten? Siis mun puhe on näin, että mä sanon, että mä oon. No odotetaan. Klubbi antaa luvan. Tonne ei näe mitä tapahtuu. Niin on niin positiivinen. Suomalainen vaisuinen hurmos. Sää on kyllä. No niin, mennään sitten eteenpäin. Tässä ei yksinkertaisesti ole aikaa nyt odottaa. Nuori rakentaja autot, nuori rakentaja pyörät. Messusäätiön puolesta saanko pyytää muutaman sanan Kristiina von Kunov. Hyvää kaunista kesäistä iltapäivää kaikille. Mä edustan Messusäätiötä ja Messusäätiö on semmoinen yleishyödyllinen yhdistys, joka jakaa noin 400 000 euron edestä palkintoja per vuosi. Ja nyt me halutaan jakaa pienehköjä hienoja summia näille nuorille yrittäjille autot- ja pyöräsarjassa. Ja sitten nuori rakentaja autot. Täältä tulee kolmas, numerolla 345, Teemu Tuppurainen Subaru. Tervetuloa.
Toinen Aleksi Rehn BMW E28 Turin. Ja nuori rakentaja autot. Voittaja 338 Jani Kataja Juuri Ford Escort MK2. Tervetuloa. Saatiin kuvatkin näköjään tonne screenille. Loistavaa. Ja koska matka lavalle on pitkä, niin siirrytään saman tien nuori rakentaja Pyörät. Omistaja numero 439 Jusa Annevirta Honda Zoomer. Toiseksi 437 Jami Harus Crescent. Ja voittaja numerolla 436 Henri Roine Suzuki PV. Tervetuloa. Sitten otetaan kuvat. Poikien välikuvia ja tytöt voi vaikka, tai leidit voi vaikka nipistellä ja kiusata vähän poikia, niin saadaan vähän väriä nuorten ihmisten kasvoille. Hyvä aplodit. Suomen tulevaisuus on tässä. Kiitoksia. Ja tästä siirrytään sitten MC Heaven Top 10. Ja täältä tulee 630 Marek Bush Kawasaki ZX-10R. 634 Sami Helin Honda Cabriolet 900 RR. Ja tosiaan molemmista päistä pääsee tänne lavalle. 601 Atte Marttinen Suzuki Bandit. 622 Janne Juntunen Suzuki GS XR 750. Kyllä on melkoisia nämä loput aina näissä. Pahoittelut siitä. 600 Saku Määttä Suzuki GSX 1300 R Hayabusa Turbo. 509 Antti Leskinen Harley Davidson Sportster. 512 Mikko Harpala BMW R100 RS. 525 Simo Nurmi Norton Jap V2 Classic TT Pre 47. Heaven. 532 Harri Tirkkonen Harley Davidson Panhead. Ja vielä 539 League MC Harley Davidson VL 1200 1930. Toivottavasti palkinnot löytävät tässä kaauksessa oikeaan osoitteeseen. Seuraavaksi on sitten tuuningin vuoro, joten olkaapa valmiina.
No niin, jatketaan sitten Tuning Top 10. 340 Atte Taivainen, Toyota Granvia. 800 Ville Hietaniemi, Toyota Driftbox. Toyota BB Driftbox. 305 Jarkko Pirttikoski, Citroen Xara 2.0 VTS Wide Body. 154 Risto Puhakka, Volkswagen Jetta CL. 315 Aki Härmä, Nissan Skyline R32 4 Door. 354 Joni Kettunen, Honda Integra Typ R. 809 Joni Ojamäki, Ford Escort. Rautama Toyota Timangi. 214 Juho Sveen, BMW E30. Ja vielä Jussi Sveen, Opel Omega. Kuvat olisi valmiit, kun Luppe on koko ajan siellä edessä. Seuraavaksi valmistautuu sitten American Car Show Top 10. Kiitoksia. American Car Show 2016 Top 10 lähtee tästä. Numero 22 Eira Viitala, Ford Thunderbird. 39 Gerhard Svetina, Ford Deluxe Coupé. Numero 38 Timo Lemans, Cheetah Sport. 1 Marko Kaario, Chevrolet 3100 Pick-up. 8 Pouta, Chevrolet Woodies. 26 Mika Karvinen, DeSoto Fidom Convertible. 201 Esa Liikanen, Oldsmobile Hearst Olds. 120 Petri Nöjd, Hudson Hornet. 49 Suomen Volkkariyhdistys VV Grossraum. Ja numero 5 Keijo Nurmentaus, Chevrolet Bel Air Sedan. Joo. Sinne vaan. Sinne vaan, joo.
Tässä siis American Car Show 2016 Top 10. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Seuraavaksi siirrymme Kopterilehden tunnustuspalkintoon. Ja näitä on 2. – 501 Juha Raisa Raitio Harley Davidson Heritage. Lisää palkintoja näköjään tulee. No niin, sieltä tuotiin lisää näitä palkintoja, eli 530 Mikko Kauto Harley Davidson Showhead. Ja 519 Joakim Livendal Iron Cobra. Mitä? Muutama palkinto vielä. Ellei sitten joku kuskaa lisää palkintoja. Kiitoksia. Ja seuraavaksi vuorossa V8-magasiinin palkinto. Ja tänä vuonna sen saa numerolla 1 Marko Kaario Chevrolet 3100 Pickup. Marko Kaario, V8-magasiin. Onko tulossa? On tulossa. Joten voimme kutsua sitten seuraavan. GTI Pressipytty. Ja se menee numerolle 354 Joni Kettunen Honda Integra Type R. Ylipääpelin luos, osaanko esitellä? Hoitaa hommia täällä. No niin, seuraavaksi menemme sitten MC Heaven People's Choice. Joakim Levendal, Iron Cobra, V8 Iron Cobra. Ja People's Choice 801 Kalle Koivumäki. Toyota Supra KKD 94. Kaksi palkintoa jäljellä. Leidit, taistelkaa. Best in Show-palkinto menee numerolle 35 Robert Willinger Chevrolet Coupé.
Chevrolet Coupe ja Best in Show. Tulossa on. Täällä on sen verran pimeä ja sellaisia ihmisiä lavalla, jotka ei montaa metriä näe. Toki tähän ensimmäinen 2 metriä riittää mulle. Tarvipa jo pitemmällä nähdäkään, niin me ollaan ihan tyytyväisiä, vai mitä herrat siellä takana palkintojen kanssa. Robert Willinger Wright. Best in Show. Meillä on 1 palkinto vielä jaettavana. Nimittäin Hot Rod-toimittaja Esa Vehniäinen kuoli tapaturmaisesti vuonna 1991. Ystävät ja työnantajat laittoivat tämän kierto- ja muistopalkinnon kiertämään vuonna 1993 Vehnyn kunniaksi. Ja tänä vuonna palkinnon saa numero 145 Pekka Vaisto Ford Roadster. Tervetuloa. Ford Roadster, vuosimallia 32. Jos on paikalla, niin voisi päästä pienen äänimerkin. Pekka Vaisto, onko? Ei näy, ei kuulu Pekka Vaisto. Joten sitten mennään näillä herroilla ja näillä leideillä. Kenraali laittaa taas kaikki riviin siellä valokuvaa varten. Samanaikaisesti arvon yleisö, kiitoksia tästä vuodesta. American Car Show 2016 alkaa olla pikkuhiljaa ohi. Tämä oli siis 39. vuosi ja vuonna 2017 yllätys pääsiäisenä. Silloin vietetään American Car Shown 40-vuotisjuhlallisuuksia. Joten kiitoksia kaikille. Oikein hyvää kevättä, hyvää kesää. Ja toivottavasti olette viihtyneet. Ajakaa rauhallisesti ja nauttikaa vielä vapaa-päivästä. Kiitoksia.